Miten vittu se voi olla, saatana? Oi vittu! Oi vittu, saatana! Mitä vittu vehkeitä ne oikein on, saatana? Jälkeen 1000 savuisen ajometrin mies avaa Opelin konepellin. Tiellä seisoo nyt harmaa Opeli. On lokakuu ja sateinen keli. Akkuhapon käry silmään kirvelee. Jossain leimahtaa Opel pyskäisee. Kaiva kännykkää ja soita taksi. Työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Oi vittu, tämä vituttaa taas. Ohikulkijat katsovat kummissaan, Opel-kuski ei niitä huomaakaan. Hän virta avainta niksauttaa, mutta Opelia on oikein kiisaa. Karpaloita näkyy otsallaan, joka käski mennä Opelin ostamaan. Kaiva kännykkää ja soita taksi, työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Sekä vittu ne paskavehkeet saa. Mies tarttuu kohmeisin sormin tulpan johtoihin. Vasta viime viikolla hän osti uuden moottorin. Onko palokunta? Nyt on katastrofi juttu, ymmärrättekö? Tosissaan, mutta Opel on perseestä konsanaan. Mutta, mitä tähän sanoo Opel-kuljettaja itse? Pakokaasuja tulee sieräimiin, öljyt valuvat maantieviemäriin. Osia vielä osien jälkeenkin, merkkiliikkeessä siihen laitatin. Kuka sanoi, että osta Opel jo? Olen typerä ja arvaa surenko. Kaiva kännykkää ja soita taksi, työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Saatanan kalju hyytyy jo perkele, se on 45 sekuntia aikaa häin. Mies tarttuu kohmeisin sormin tulpan johtoihin. Vasta viime viikolla hän osti uuden moottorin. Auton liikkeessä kehuivat tosissaan, mutta On tämä vittu touhu, ihan perkele. perseestä konsanaan. On tulossa, perkele, mutta se on jo puoli tuntia odotettu.